Arttu Raittinen, pienen tauon jälkeen ollaan taas tällä viikolla kaupissa. Mitkä on fiilikset? Hyvät fiilikset. Kiva olla taas täällä viikon tauon jälkeen, niin on taas täynnä energiaa ja kiva päästä reenaan. Pallojireja vastaan sulla oli puolisen tuntia peliaikaa siitä lopusta. Taisi olla aika vaikea paikka tulla siinä sisään. Joo, kyllä oli se toinen puoli aika varsinkin meiltä, niin oli kyllä oli vähän heikko kyllä loppukiri, että siinä oli, se oli hyvin rikkonaista se peli ja siinä pallo oli vähemmän pelissä kyllä kuin siinä, kun että olisi ollut pelissä, että tosi rikkonaista ja oli vaikea löytää siihen se rytmi siihen peliin. Osaatko sanoa, miksi siitä pelistä tuli niin vaikea meille? No, siinä tietysti palloirot käytti aika hyvin sitä meidän vähän semmoista ylienergisyyttä, niiden hyödyksi, että aina kun oli vähän joku tilanne, missä oli kontaktia, niin ne oli heti makuillaan ja siitä sai aika helposti sitten vapari. Ja sitten voi olla, että ruvettiin siinä sitten liikaa laittamaan pitkää palloa, että olisi vaan pitänyt pysyä siinä meidän pelissä ja niin kuin laittaa palloa liikkeelle vaan enemmän maata pitkin ja löytää niitä taskuja ja välejä, eikä niin sitten pitkää palloa. Nyt sitten seuraavana lauantaina Piffi täällä kaupissa. Minkälaista joukkuetta odotat siitä vastaan? No varmasti kova kamppailu tulee ja samalla lailla pitää mennä kuin joka peliin, että ilman mitään ennakko-odotuksia, että saada heti sininen tsunami siinä käyntiin heti alusta lähtien ja pysyä kurinalaisena ja hoitaa homma kotiin. Jos vielä katsotaan mennyttä kautta, miten sä arvioit sitä toisaalta joukkueen kannalta ja toisaalta omalta kantilta? No omalta kannaltani niin tuntuu, että on vähän vielä kyllä annettavaa aika paljonkin tälle kaudelle, että siinä alussa sain ihan hyvin peliaikaa, mutta nyt on jäänyt vähän vähemmälle, niin uskon kyllä, että on vielä itsellä annettavaa kyllä Tamulle tältä kaudelta. Ja sitten joukkueen kannalta niin ihan hyvin mennyt, että vielä ehkä etitään sitä tasaisuutta vielä, varsinkin kun ollaan häviöasemissa, niin voidaan sieltä vielä nousta ja tulla tasoihin ja mennä ohi, että sitä tässä vielä halutaan. Mutta on ollut hyvä kausi. Nyt kun puolessa välissä ollaan, niin kyllä joukkueelta, että tästä suunta vaan ylöspäin. Jees, ja tässä nyt kova kilpailu hyökkäyspään pelipaikoista jatkuu, vaikka Topias Järvelä saattaa olla vaikka loppukaudenkin poissa. Miten sä näet sen kilpailutilanteen nyt? Joo, kyllähän meillä on paljon kyllä hyviä pelaajia hyökkäyspäässä myös, että ei sitä ota silleen, pitää paljon tehdä töitä, että pääsee tuohon avaus 11 ja mikään ei tule silleen ilmoitteena. Se on tietysti hyvä juttu, kun on näin paljon hyviä pelaajia, mutta toisaalta välillä on vähän kehno, jos ei itse ole siellä avauksessa. Ei muuta kuin tekemään töitä ja taistelemaan peliästä. Jes, näin tehdään. Kiitos.